Tervetuloa takaisin Cagen studioon. Nyt ollaan numerossa 29, Cage numero 30, 16.5. Ne liput ovat jo myynnissä. Ja lisää vieraita, Eeva Wahlström, tervetuloa. Kiitos. Laitetaan vielä se ammatti nyrkkeilleen nyt, jos joku Suomessa ei sitä tiedä. Niin, tuleva maailmanmestari. Joo, kyllä. Sopii. Niin, tuossa oli muuten äsken Kristeristä käytiin kirja-asia. Säkin teit kirjan. Eihän siitä kauan aikaa ole. Ei, syksyllä jo julkaisin toisen kirjan. Joo. Minkälainen prosessi se on nyt, kun sä katsot sitä asiaa nyt tänä päivänä, kun se on tehty? Se oli tärkeää, koska kirja sisältää mitä viitisen vaikeita vuotta mun elämästä. Tärkeitä vuotta, mutta kuitenkin tosi vaikeita. Ja mulle oli tärkeää saada ne kerrottua. Ja sit mä myös koen jotenkin, kun olen esikuva ja houkuttelen nuoria samalle tielle seuraamaan mua ja nyrkkeilemään huippu-urheiluun, niin mä koen myös, että mulla oli vastuu kertoa huippu-urheilusta, millaista se on myös. Että se ei ole pelkkää. On paljon hyvää, on niinku paljon riemua ja hyviä juttuja, mutta on paljon myös tosi kovaa ja raakaa, mistä mä haluaisin kertoa. Ja ainakin mulla itsellään niinku parempi olo itteni kanssa, kun saa sen kerrottua. Et musta ei ole oikein, että kerrotaan vaan puoli totuus. Niin, kun kirjaa on lukenut ja täytyy sanoa, että se on erittäin raaka kuvaus ja rankka kuvaus siitä, että millaista se elämä on ollut. Ja toki suohan on kyllä terveys koetellut, että jossain vaiheessa oli jopa semmoinen tilanne, että tai useampaankin otteeseen sun uralla on semmoinen tilanne, että on saattanut olla näin, että nyrkkeily loppuu ja tietysti kaikki tietää, että nyrkkeily on sulle tärkeetä, niin ehkä niin synkimpin hetkinä, niin palataan nyt vielä, vaikka ne ei ole mukavaa tässä keskustella. Minkä verran ne, tai miltä ne tuntuu nyt, kun katsoo sitä aikaa niin kuin taaksepäin? Mä koen, että se on äärimmäisen tärkeää. Että mä pystyn senkin jälkeen sanomaan, että mä oon oikealla tiellä, niin kuin vaikka on ollut niin kova ja hurjaa. Ja myös se, että mä osaan niin kuin iloita, mä osaan arvostaa asioita ja myös, että mä oon tavallaan tehnyt surutyön jo, mikä tulee urheiluun. Että jonain päivänä, kun mä joudun sen lopettamaan, niin mä oon pari kertaa käynyt läpi sen surutyön. Ja joka kerta, kun mulla on ollut jotain vaikeita vammoja, tai melkein niin, että meidän on henki mennä, niin mulla on tullut jotain muuta sen tilalle. Ensimmäisen kerran niin syntyi poika. Silloin oli pari vuotta liikuntakyvyttömänä, mutta sain pojan silloin. Niin toinen kerta, kun nyrkkeily mennessä loppuun, niin pääsen sitten kouluun, tuonne taidekouluun ja löysin sen toisen tien, mitä tulee olemaan mulle kanssa tärkeää elämässä, niin kyllä se aina jotain hyvää tuo tullessaan. Ja mä en ole lainkaan pahoillaan siitä, mitä mä oon kokenut, päinvastoin. Se on elämää mun mielestä parhaillaan, kun menee niin kuin ylös ja alaspäin. Mainitsit, että Eeva, ton opiskelun, miten sen ja urheilun sovittaminen, kuinka hyvä sä siinä oot? Mä oon hyvä. No hyvä. mutta se vaatii tietysti joustavuutta myös muilta, että esimerkiksi Riipan valmentaja, niin joutuu aika paljon niin kuin mun mukaan ja mun aikataulujen mukaan niin kuin tulemaan paikalle ja myös koulussa joutuvat antaa periksi jonkun verran ja näin, mut sanotaan, mä oon aika stressaantunut, mulla on paljon hommia, mutta toi taide niin tuo mun nyrkkeilyyn tosi paljon. Se on tosi hyvä vastapainoa ja se tuo luovuutta ja se on tosi vapauttavaa mulle tietää, että mulla on muuta kuin nyrkkeily ja myös mä osaan muuta kuin nyrkkeillä. Ja kyllä mä jotenkin myös on tuonut niin kuin nyrkkeilyä tonne mun alalle, eli kalustesuunnitteluun ja arkkitehtuuriin, niin kolme ulotteisuutta ja muuta, mitä mä oon oppinut kehästä, niin käytän myös siinä. Ehdottomasti. Semmoinen, mikä itseäni askarruttanut, nyrkkeilyn uudet säännöt kielsivät nyt esimerkiksi muiden lajien ottelijoiden osallistumisen nyrkkeilyyn. Mitä mieltä olet? Ainakin henkilökohtaisesti on hivenen tyrmistynyt ja jotenkin se on nurkkakuntaista ja se on jotenkin sisäänpäin kääntynyt. Mitä sä itse oot mieltä tästä? Mä oon täysin samaa mieltä. Siis musta se on täysin naurettavaa, se on hullua ja mä en millään tavalla pysty ymmärtämään yhtään. Ja tässä on vielä niitä tilanteita, että jos on esimerkiksi isä on vaikka itse ammattilaisottelija ja nuori poika, niin SM-kisoissa isä ei saisi toimia poikansa valmentajana. Myös se, että tämä toimii nimenomaan junioreissa, ettei saa osallistua muihin tai muissa
muihin lajeihin, missä se kuitenkin auttaisi myös nyrkkeilyä, että olet monipuolinen, koska nyrkkeilykään ei, tai ei saisi erikoistua liian aikaisin, ehkä vasta teini-ikäisenä. Musta on täysin hullua. Niin joo, en ymmärrä. Kun ajattelee esimerkiksi sinun treenikavereita, siellä on potkunyrkkeilijöitä, siellä on vapaaottelijoita, siellä on totta kai nyrkkeilijöitä, mutta sut on tunnettu aina monipuolisena treenaina silleen, että sä tuot omiin harjoituksiin eri lajien ihmisiä. Ja onko se rikkaus? On. Se on tosi, siis tosi suuri rikkaus ja en sano rakkaus, mutta ehkä sitäkin. Siis mulla on tullut niin paljon ystäviä, niin paljon tukijoita, niin paljon semmosia läheisiä ihmisiä sitä kautta. Ja se, että mulla löytyy sparrari ihan milloin vaan, kun napsataan sormia vaan, niin tosta tai tosta tai tosta. Ja musta tuntuu, että mä pystyn opettamaan heille jotain, ne pystyy opettamaan mulle jotain. Ja tota, musta on tosi tärkeää. Tänään just sparrasin Juha Vänttisen kanssa, ja no niin, että se oli hienoa. Ja mä uskon, että myös Juhan sai jotain siitä irti. Ihan, ihan varmasti. Ihan viimeiseksi vielä. Me ei tietysti kaikkia kiinnosta se, että koska me nähdään Eeva Wahlström seuraavan kerran kehässä, saako sanoa ja mitä on tiedossa? Eeva Wahlströmin nähdään kehässä heti, kun mut päästetään. No se on varma. Eli näin on, mä odottelen itsekin sitä ja mä oon valmis mihin vaan milloin vaan. Että mä oon kovassa kunnossa. Ja vielä se vihoviimeinen kysymys. Vielä yksi. Voisitko nähdä ittees koskaan tällaisessa kehässä? No siis viimeistään tänään mä olin tämmöisessä kehässä, mutta nyrkkeilemässä. Ei, mutta ihan tällaisessa tapahtumassa. En. Kyllä mä oon ammattinyrkkeilijä ja mä rakastan ammattinyrkkeilyä. Musta olisi rikkaus osata muitakin lajeja ja tätäkin. Mä en osaa painia yhtään ja sit mun sääret ei kestä potkimista, niin se sattuu liikaa.